Hyvää huomenta myös minunkin puolestani. Huomenta. TTVAM, hirveä lyhenne, Total TV-mainonnan mittaus. Voidaan sanoa, että tämä hanke on ollut yhteistyötä isolla yllä. Ja siksi tähän alkuun mä haluan heti aloittaa esityksen muutamalla kiitoksella. Kiitos Anna, joka on Screenforcen ohjaimissa kaitsenut työryhmää lempeällä, mutta määrätietoisella otteella. On tietenkin paljon tahoja ja ihmisiä, joita haluaisi kiittää tämän projektin aikana, mutta erityiskiitos, isoin kiitos työryhmälle, jonka kanssa ollaan viikoittain kulutettua viimeisen parin vuoden aikana Teamsia. Eli kiitos Saku Sahramies, kiitos Taina Meklin jossain yleisössä Maikkarilta ja Tiina Oström Sanomalta. Ja Kati. Kiitos itselleni. Joo. No. <laughs> tota, oli hienoa pystyä kertomaan markkinalle tammikuun alussa tai tammikuun loppupuolella itse asiassa taidettiin kertoa sekä Suomessa että kansainvälisille markkinoille, että ollaan lähdössä tällaiseen hankkeeseen. Ja oli siis tosi ihanaa huomata, että tämä huomioitiin myös kansainvälisessä lehdistössä. Ei tämä nyt ihan niin kuin cha, -cha, -cha ilmiö ollut, mutta tota, saatiin kuitenkin jonkin verran pressiä, mikä näkyy tässä esimerkkinä. Tänään ei tule muuten yhtään suomalaista esitystä, missä ei mainita cha cha. -cha. Tällä hetkellä tota, monella kansainvälisellä markkinalla on ö, käynnissä vastaavanlaisia tai lähellä vastaavanlaisia olevia mittaushankkeita, mutta valmista on hirveän vähän, joten varsinaisia benchmarkkeja meilläkään ei juurikaan ole ollut. Mä kerron tähän alkuun nyt pikkusen näistä lähtökohdista ja vähän niin kuin, mistä me ollaan lähdetty liikkeelle. Ja Saku tulee sitten sukeltamaan vähän syvemmälle, että mitä itse asiassa, miten sitä mittausta tehdään ja mitä me saadaan siitä mittauksesta ylös, ulos. No, matka kohti maalia ei todellakaan ole ollut näin suoraviivainen kuin tästä slaidistaan tai ymmärtää. Semmoista kuviota ei ehkä pysty piirtämään, kuinka moninainen se on ollut. Mutta katsotaan kuitenkin tässä pikkusen niin aikajanalla, että miten tämä projekti on ö, kulkenut. No Itse asiassa meillä juteltiin kollegan kanssa toimistolla, että taitaa olla kymmenen vuotta, kun me ollaan ensimmäisen kerran tästä hankkeesta puhuttu, jos ihan rehellisiä ollaan. Mutta ehkä varsinainen alku me voidaan laittaa tuonne vuoteen 2018, kun Suomen markkinalla julkaistiin Total TV-mittaus. Total TV-mittaus tuottaa siis yhteismitallisia tunnuslukuja sisältöjen katselulle. Voidaan katsoa, miten ohjelmat katsomossa tai MTV, MTVllä tai ruudussa, vai vaikka nelosella, niin miten ne saavuttaa yhteisyleisöjä. Sitten Screenforcein alla taisi olla vuosi 2020, kun me käynnistettiin, voisi sanoa, että tämmöinen esiselvityshanke, että nyt me halutaan mukaan tähän Total TV-mittaukseen myös mainonta. Tämän esiselvityksen jälkeen tuli selväksi, että me halutaan lähteä edistämään tätä hanketta. Lähdettiin isoon kilpailutushankkeeseen, jossa meillä oli muun muassa kansainvälisiä konsultteja apuna. 11 kansainvälistä yritystä osallistui tähän 18 eri tarjouksella, että oli ihan niin kuin kansainvälisestikin mittava hanke. Sen jälkeen me valittiin sieltä muutama yritys, jonka kanssa me lähdettiin tota, vähän jatkokeskustelemaan, ja varsinaiseen proof of concept, eli testivaiheeseen, siirryttiin 2022 keväällä. Se proof of concept kesti semmoisen puoli vuotta, ja sen päätöksenä me... Tota, Tehtiin yhteistyösopimus Data Breeders nimisen mittauskumppanin kanssa. Tosiaan, niin kuin mä sanoin tuossa äsken, 2023, osa, osa teistä ehkä oli kuulemassa, niin kerrottiin tästä tota, hankkeesta. Ja siinä samalla alkoi tuotantovaiheen rakennus ja testaus. Niin kuin Saku kohta kertoo, nämä projektit on tosi komplekseja ja moninaisia, jolloin tota, tuotantovaiheen rakennus jatkuu edelleen. Meillä ei ole tuolla exakt tarkkaa päivää. Mutta jos mä sanon, että me ollaan kalkkiviivoilla, Saku ehkä palaa siihenkin esityksensä lopussa. No sitten, jos puhutaan pikkusen lähtökohdista, miksi me lähdettiin ylipäätään tätä tekemään? Kyllähän kaiken perussyy tai juurisyy on siellä, että kuluttajan mediakäyttäytyminen on muuttunut. Ja tässä tapauksessa liikkuvan kuvan kulutus. TVtä kulutetaan yhä moninaisemmissa paikoissa, moninaisemmilla laitteilla, meillä on yhä erilaisissa konteksteissa ja, ja tota, tämä aiheuttaa myös meille tarpeen kehittää mittausta. Me haluttiin tarjota mainostajille kokonaisvaltainen ja yhteismitallinen näkymä kampanjatasolla lineaari TV-kanavilla ja suoratoistopalveluissa pyöriviin mainoksiin. Kun me puhutaan toimialan ratkaisusta, se on silloin väkisinkin, tai sanoa että väkisinkin usein vähän niin kuin läpinäkyvämpi. Siellä luodaan yhteisiä sääntöjä, yhteisiä pelisääntöjä, ja, ja tota, me haluttiin, niin tässäkin tapauksessa tullaan hyvin tarkasti kertomaan ne pelisäännöt, millä tähän mittaukseen voi muun muassa liittyä mukaan. Eli tämä ei tule olemaan minkään suljetun, äh, suljetun porukan juttu. Eli tässä on nyt me ja Maikkari niin eturintamassa, mutta muut toimijat ovat tervetulleita mukaan, kun yhteisiä pelisääntöjä ja teknisiä vaatimuksia noudatetaan. Ja muun muassa Warner Bros. Discovery on ilmoittanut, että Kyllä. he ovat tulossa. Tähän. Kyllä. Ja siinä itse asiassa alussa, kun, kun kiitoksia on jo Jakelin, niin täytyy ehkä unohdin mainita siinä, että kaikki ScreenForcen jäsenyritykset on seissyt tosi vahvasti tämän hankkeen takana, vaikka tässä nyt työryhmässä on ollut Maikkarin ja Sanoman edustajat. No mitkä on ollut semmoiset onnistumisen avaimet? Miksi me ollaan niin kuin saatu tä, tätä edistettyä kuitenkin suhteellisen nopealla aikataululla? Jo tässä mainittu useamman kertaan, niin ScreenForce on toiminut hyvänä neutraalina niin kuin fasilitoijana tämän projektin koordinointiin. Meillä on ollut hallittava määrä TV-yhtiöitä. Joskus markkinan pienuudella on myös etunsa. Eli kun mennään tuonne kansainvälisille markkinoille, missä näitä hankkeita on, kun selistuu saman pöydän ääressä 23 30 yhtiötä, te voitte kuvitella, että menee aina pikkusen vaikeammaksi. Tässä kun on vain muutamia, niin, niin tota on paljon helpompi sovittaa yhteen erilaisia näkemyksiä. Sitten meillä on osoittautui, että meillä oli tässä matkassa pieni salainen ase, jota me ei tiedetty, että se oli meidän salainen ase alussa. Eli Spotgate, joka on järjestelmä, jonka läpi kulkee liikkuvan kuvan äh, tota, mainospotit, ja he saavat saa kaikki tämmöisen ID. Tähän asti on kulkenut lineaarisen television mainospotit, tulevaisuudessa myös videoiden. Ja, ja Tämä on osoittautunut aika tärkeäksi äh, yhdeksi. Niin kuin, mitä minä sanoisin elementiksi tässä mittauksessa. Saku ehkä siihenkin palaa pikkusen tuossa myöhemmin. Ja sitten luotettavat ja laadukkaat datalähteet. Eli tässähän on isossa roolissa FinPanelin TV-mittaritutkimus, jonka, jonka dataa me hyödynnetään sekä elementtejä Total TV-mittauksesta, Element ja, TV ja sitten meillä on paljon tässä TV-yhtiöiden omaa dataa. Ja oikeastaan tässä kohtaa mä luovutan puheenvuoron Sakulle, ja Saku jatkaa noista datoista, eikö vaan? Kyllä. Kyllä. Kiitos, Kati mä käyn vähän, vähän, läpi, että mitä tämä tutkimus tai tää mittaus on syönyt ja mitä tästä tulee ulos. Ja ihan pikkusen, miten sitä on tehty, mutta se on jo, osa siitä on jo liian monimutkaista mulle ja Katille siitä kaikesta algoritmityöstä. Mutta mitä tämä on syönyt, mitkä ne niin datalähteet ainesosat tälle tutkimukselle on ollut? Se Spotgate ID, mikä mainittiin, eli se on semmoinen yksilöivä tunniste mainospotille. Se on ollut tosi tärkeä osa, osa tätä. Ja sitten puhuttiin TV-yhtiöiden omasta datasta, niin siellä on vaikka meidän MTV-katsomon tai Ruudun kirjautumisdata, eli kun sä kulutat niitä palveluita kirjautuneella, sä oot rekisteröinyt siihen ja antanut jonkun verran tietoa itsestään, kuten ikä- ja sukupuolitietoa. Ja sitten meillä on dataa videomainospalvelimilta. Eli tämä on tämmöistä isoa sensusdataa, eli joka päivä miljoonia mainosnäyttöjä, niihin minkälaisille päätelaitteille ne mainonta on ajettu, minkälaisia päätelaitteiden ideitä siellä on, ja sitten, ja kuinka paljon siitä on vaikka katsottu, ja sitten tähän videomainospalvelin data ollaan saatu yhdistettyä Spotgate-idee, ja, ja myöskin siihen yhdistetään tietysti se meidän, minkälainen se kirjautunut käyttäjä, kuka sitä käyttää, että mikä hänen vaikka ikä- ja sukupuolensa on, niin se saadaan sinne videomainospalvelin dataan. Sitten tietysti meillä on FinPanelin dataa hyvin paljon. Tässä on muutama, muutama esimerkki, eli FinPanelhan mittaa noin niin sanottua lineaaristen TV-kanavien ja suoratoistopalveluiden kulutusta nyt jo paljon, ja sitten FinPanel on tätä TV-kampanjadataa, monet mainostajat, mediatoimistot, TV-yhtiöiden edustajat tietää tietysti, että siellä ajetaan kampanjaraportteja, ja siinä on jo käytetty tätä Spotgate-IDtä aiemminkin hyödyksiä. nyt sitä pystytään käyttämään siellä video- mainospalvelimella. Ja sitten noin, ei mennä tarkasti siihen ehkä FinPanelin malliin, mehän lähetetään TV-yhtiöt, lähetetään dataa sinne, jotta saadaan sitä myös suoratoistopalvelujen tarkempaa kulutustietoa yhdistettyä siihen FinPanelin erittäin laadukkaaseen paneeliin. Sitten hieman mitä on tehty. Nyt mennään jo vähän tutkimusaiheelle, ja täällä voi olla monia ihmisiä, FinPanelleina tai kumppaneita, ketkä voi Voisivat sanoa paremmin asian, mutta ö, ehkä tässä on ollut tärkeää se, kun FinPanel on paneelissaan pystynyt mittaamaan Total TV-mainonnan kulutusta. Total TV-sisältöjen. Sisä, niin, sisältöjen kulutusta mm. tarkoitan sitä, ja, ja myös mainonnan kulutusta TV-kanavissa. Mm. Niin sitten tässä projektissa ollaan onnistutti yhdistämään se suoratoistopalvelujen mainonta siihen paneelin. Eli ollaan niin sanotusti saatu tälle tutkimustermein semmoinen single source, eli yhdestä paikasta tieto. Ja se, se on tosi tärkeä tässä Total TV-mainonnan mittaamisessa, ja kun Richard puhui, se on TTVAM, se on, mistä, mistä tullaan tähän ehkä viittaamaan. Se on tosi tärkeä, että se on tullut yhdestä paikasta, niin sanotusta single sourcesista. Sen, sen avulla me pystytään mallintamaan hyvin laitteet ihmiseksi tai mainosimpressiot, mainosnäytöt kontakteiksi, eli kuinka monta ihmistä oikeasti sitä mainontaa katsoo. Pitäisikö Saku tuohon sanoa tähän väliin just, että tämä niin kuin mallintaminen, että kun tässä puhutaan eri kumppaneista, niin nimenomaan tämä mallinnusosa, mistä Saku nyt mainitsi, niin siinä meillä on tämä Data Breeders-kumppani, josta mä lyhyesti mainitsin tuossa. Juuri, juuri näin, juuri näin. Ja jos yksinkertaistettuna muutaman esimerkin kautta, miten me muutetaan laitteet ihmiseksi ja miten me tiedetään, minkä vaikka minkä ikä, ikäisiä sukupuoli, puoli, mikä sukupuoli heillä on, niin ö, meillä on ka karikoiden niin kuin kahta eri tyyppiä päätelaitteita. Toiset on henkilökohtaisempia, kuten mobiililaitteet, PC tai tabletit. Ja, ja siellä me tiedetään erilaisista tutkimuksista, että hei, se on yksi mainosnäyttö, on käytännössä yksi kontakti. Hyvin henkilökohtainen, että yksi ihminen näkee sen. Ja Sitten FinPanel toisaalta tietää, kuka on siellä paneelissa sen, sen laitteen pääsääntöinen, käy, pääsääntöinen käyttäjä ja minkä ikäinen se on ja muuta. Sitten meillä on siellä meidän omassa mainospalvelin datassa, meidän rekisteröidysdatassa, datassa, me tiedetään myöskin, miltä se näyttää, se meidän, kenelle se se mainos. Mutta tässä on tärkeä se, että se FinPanelin tieto on se määrittävä. Ja sehän aika hyvin osuu näissä henkilökohtaisissa laitteissa, menee yksi yhteen, ei, ei ihan mene yksi yhteen, mutta lähelle meidän datan kanssa. Mutta voi olla, että joku on vaikka huijannut ikänsä kirjautuessa palveluun, yrittää esittää nuorempaa tai vaikka vanhempaa, kummin päin se nyt sitten vaan menee. Kaikki data ei ole tietysti oikein, koska meillä ei ole tämmöistä vahvaa tunnistautumista. Toinen on sitten tämä tietysti TV-laitteet kotitalouksissa. Siinä on taas erilainen dynamiikka. Me tiedetään mittauksesta, että siellä on enemmän kuin yksi ihminen keskimäärin näkee noin sisältöä tai mainontaa. Mutta sitten on, siinä mennään jo monimutkaisen monimutkaiseen kuvioon, että kuka oikeasti katsoo. Että jos on kotitalous, missä on enemmän kuin yksi ihminen, niin tyypillisesti, tyypillisesti tano, kaikki käyttää telkasta, älytelkasta sitä samaa kirjautumista. Ei kukaan hullu kirjautumaan älytelkasta ulos ja alkaa kaukosäätimellä vetää omia, omia tano, sitten niin kuin, ää, kirjautumistietoja. Sitä käytetään yhdestä, yhden kirjautumisen takana, mutta paneeli alka, antaa tiedon, kuinka hyvin se osuu sitten oikeasti siihen, siihen ihmisiin. Sitten me pystytään laskemaan sen single sourcein avulla hyvin noin mainoskampanjoiden tavoittavuus- ja toistolukuja. Eli mitä vaikka ruutu yksinään, paljon se on ihmisinä se tavoittavuus, tai paljon ruutuja MTV Katsomo on yhdessä, tai paljon nea vaikka Warner Bros. Discoverin tv kanavet on yhdessä, tai mikä tahansa kombinaatio näistä kaikista. Ja tässä on se ydin, mitä sitten niin kuin mainonnan ostajat saa myös mitä uutta hyödyllistä tietoa tästä saa? Eli, eli saadaan niinku tarkempaa tietoa näistä suoratoistopalvelujen, BWOT-palvelujen käytöstä, mainonta, impressiot kontakteiksi, ja sitten saadaan päivittäin Spotgate-koodeittain kampanja, niinku tämmöiset kontaktiluvut. Kymmenen vuoden ikävuoden välein sukupuolijaottelulla. Sitten saadaan yhteismitalliset tunnusluvut, lineaarisista TV-kanavista ja suoratoistopalveluista. Saadaan yhteismitalliset kontaktit samasta paneelista samalla, samantyyppisesti tehty, niin sitten tämä mahdollistaa kaupankäynnin valuutan, että voidaan käydä kauppaa mahdollisesti, jos mikäli ostajat ja myyjät niin haluavat äh, tällä uudella, uudella valuutalla. Ja sitten saadaan yhteismitalliset tavoittavuus ja äh, toistoluvut, eli, eli kuinka paljon vaikka nettopeitto yksi plussassa näissä yhdessä, tai, tai vastaavasti niin kuin vaikka paljon kolme plus tavoittavuutta on saatu. Ja sitten tullaan markkinalle tuomaan tämmöinen jälkianalyysityökalu erityisesti mediatoimistolle, missä näitä pystyy pyörittämään. Ja nämä, tämä, tämän, sanottua, niin me uskotaan, että me ollaan onnistuttu tuomaan markkinaan tämmöinen niin TV-yhtiölle aina super tärkeä Tärkeää on ollut, että on todella laadukkaasti korkealuokkaisen standardin mit, mittaaminen tapahtuu, onko se mainontaa tai sisältöjä. Eli tämmöinen gold standard. Me saadaan luotettavaa johdonmukaista läpinäkyvästi kerrottua teille, miten me se tehdään ja laadukasta dataa. Ja nyt syppäsin jo seuraavaan. Ja mitä sitten seuraavaksi? Me saadaan, päästään kohta noin MTV ja Sanoma käpistelemään sitä dataa ensi viikolla, katsotaan, että kaikki on oikein, muutama yksityiskohta pitää hioa, ja sitten odotetaan ihan superinnolla, että Kyllä. päästään tuomaan tämä tieto, tieto, teille mainonnan ostajille. Kyllä. Ja on ollut super ilo ja kunnia olla tässä uraurtavassa projektissa Kyllä. mukana. Kalkkiviivoilla ollaan. Kalkkiviivoilla ollaan. Kiitos. Kiitos.